Oltiin alkuvuosi purjehtimassa Tyynellä valtamerellä Panamasta Galápagossaarten kautta tuonne Ranskan Polynesiaan. Ja meillä oli tarkoitus tällä viimeisellä legillä Galápagossaarilta Ranskan Polynesia purjehti Hivaoalle, joka on Marquesin saaristossa pieni saari. Ensimmäisiä saaria Tyynellä valtamerellä, kun tullaan tuolta idästä länteen päin. Ja lähteessä kaikki oli hyvin. Toki tiedettiin, että koronavirus on maailmalla leviämässä, mutta Galápagossaaret oli täysin puhdas siihen, ja niin oli kaikki muutkin paikat. Suomessa tilanne oli ihan rauhallinen uutisten perusteella, ja meidän purjehdusmatka oli 3000 mailia, eli 5000 kilometriä vähän reilu, ja matkasi oli alun perin suunniteltu 3 viikkoa. Tuuliennusteiden perusteella 18 päivää laskeskeltiin lähdön aikana, ja suunnilleen 2 viikon purjehduksen jälkeen meillä oli enää muutamasta maili jäljellä 4 päivää. Oman arvion mukaan niin tuli ilmoitus, että koronavirustilanteesta johtuen Marquesin saaristo ollaan sulkemassa. Että siellä ensin vaihdettiin Hivaoan saari Nukuhivan saareksi, ja siitä meni päivä 2, niin tuli ilmoitus, että Ranskan Polynesiaa suljetaan niin kuin laajastikin, eli ainoa paikka, mihin enää siellä voi mereltä käsin tulla, on Tahitin saari. Ja se tietenkin toi meille yhtäkkiä, tulikin viikko lisää purjehdusmatkaa jäljellä, 1000 mailia, melkein purjehdittavaa, eli enemmän kuin Suomi päästä päähän. Ja ei se auttanut muu kuin ottaa uutta suuntaa ja kohti Tahitia. Ja sitten se olikin sähköpostin varas, missä elettiin, niin tuli käytännössä katsoen kerran päivään tuli aina uutta tietoa, miten tilanne eteni. Ja jossain vaiheessa saatiin tietoa, että viimeinen lento lähtee lauantaina. Ja meillä oli arvio saapumisesta sunnuntai-maanantaina aikana. Tiedettiin, että tullaan missaamaan viimeinen lento. Lentoja. Purjeveneessä, kun eletään valtamerellä, niin ollaan kuitenkin hyvin rajoitetuilla yhteyksillä ulkomaailmaa, että tämmöinen pieni tiedon puute meillä oli veneessä koko ajan. Ja Tahitille saavuttiin, niin peli oli sen kaltainen, että karanteeni siinä venesatamassa marinassa oli edessä. Liikkumisrajoitukset oli aika voimakkaat Tahitin alueella, eikä tietoa kotiin paluusta. Ja me ruvettiin sitä itse järjestää suomalaisen lentoyhtiön kautta paluuta selvittäen, onko mitään mahdollisuuksia, kun kaupallisia lentoja ei ollut yli kuukauteen tiedossa. Ja sellainen sitten löytyi sitten, alkoi selkeä niin kuin kirkastumaan, että mahdollisuus olisi lennolle, joka sitten loppujen lopuksi onneksi meni niin, että Ranskan valtio otti lennon hoteisiinsa, ja me vähän reilun viikon Tahitilla oleskelun jälkeen sitten päästiinkin, odotettua nopeammin pois sitten suoralla lennolla. Maailman pisin reittilento Tahiti Pariisi, ja yksi on pariisilaisella lentokenttähotellissa vietettynä, ja siitä sitten Finnairin reittilennolla Pariisista Helsinkiin. Koneessa oli 11 matkustajaa, josta oli 8 suomalaisia purjehtijoita palaamassa Tahitilta.